Nyt sillä meidän lentosiipialus pääsi lentoon. Sammy. That's live footage from the crash. On the curb. Oh no. English or Dutch? German or English? Yeah. English better. English better, okay. When you need help, tools or something? I don't know. We don't know anything yet. Okay. Ja, mutta auto on. Tippuu mun mielestä niinku kantilta ulos ja Sellaista kilvan ajoa. No, se on vissiin sitten pitkä yö, joo. Wichtig ist, dass die Fahrer auch wenn es immer schwer fällt, aber das ist doch wirklich alle Angriffe. Danach kommt dann das Fahrzeug und alles andere kann man so wieder setzen. Das sammelt Boden auch. Aber das ist spannend. Wenn man uns dann auch noch dazu kann, das gut. Den Sterne. Ja, so viel so grundsätzlich zum Sterne und Tank Master. No, päätit sitten pyöräyttää. Ei, kyllä se lähti siitä. Niin takapyöräohjaus. Joo, Siitä se johtuu, kun ei tää oo osunut. Tää ei oo osunut, tää pääntyi tää takakulma jotenkin siinä. Eli takakulma on voinut hajota. Joo. Se oli mutkaa, kun mä käänsin sisään, niin sit se lähti näin. Tosi paljon siinä kantin päällä. Joo. Otti pohjasta Joo. Mutta tää on todennäköisesti, kun mikään muu ei oo ottanut mihinkään. Ja... Niin. Ja toi on todennäköisesti murto. My engine is dead. Ah! I dropped it. Very quite bad. From 10 to 9 would be fine. I lost a third of my cylinders. Näytä peukkuu, että kaikki ok. Ei, tää ei oo mikään APC-malli. Tää selittää sen, miksei se niinku lähtenyt oikein, koska jos toi kääntyi noin paljon, toi peräpyörä tossa. Niin se heitti. Joo. Mä sitä ihmettelin. lentävä siipialus. Nyt sillä meidän lentosiipialus pääsi lentoon. Otetaanko haastattelu YouTube-video? No, miten meni? Täydellisesti. Mitäs meille kävi? Mutta niin auto lähti oikealle kääntyvässä mutkassa, niin se haukkasi itsensä niin kuin sisäkulmaan vasemmalle. Eli kun mä käännyin oikealle, niin se lähti vasemmalle se auto. Se lähti pyörimään. Ja ihan niin kuin, en tiedä mikä, mulla on ratti on menosuuntaan näin ja sit se... Niin se lähti vaan viemään. Niin, se lähti viemään. Ja se meni nurmikolle ja nurmikolla mä yritin suoristaa, mutta se auto vaan kääntyi koko ajan vasemmalle päin. Mikä siellä kävi? Tosta
No vähän ton. Toi on multipoikki siitä. Se on kääntänyt. No se on tarjonnut meille nelipyöräohjauksen. Niin, se on ton nelipyöräohjauksen. No tossahan ne loput tulee. Sen valliuksen voi kanssa kantaa siellä. Ei oo paha. Mä vaan pieltäkin ja vetoihin. Löytäisitkö tuosta autoalta vielä 3 kuulaa lisää? 3 kuulaa lisää. Niin, mä oon aika varma, että kaikki kuulat on siinä tallessa, mutta ne tippu tonne lattiaan. What you doing there? Make a lot of adhesive in there and then fill it up with the carbon fiber putty. Alright, then push it together and let it rest. Sounds And good? then some heat and then voila. Should be good. Heittäköhän mulla silmissä vai onks tää kierre? Niin siis vaihto. Onks näitä uusia kuorma-autossa? Ei ehkä uusia, mutta käyttökelpoisia. Tässä on jossain laatikossa yksi. Joo, tähän tää kehää kierre. No vähän tommonen. Tällä rälläkällä korjannut. No eiks tässä ois niinku suoraan korvik? On varmaan. Paskat roskiin ja uutta tilaa. Katsojillekin katselu, että miten oikeasta tehdään pyöriä jälleen. Toi tohon. Me saadaan vaan tää hirtetty. No niin, teettekö te tällaista työstötasoa tässä? Meiltä nyt puuttu semmonen asianmukainen. Niinku ruukupenkki. No se on melkein tässä. Nyt vielä... Ei. Tonne on joku kiila vielä saatava, ettei... Mennään se vääntää. Kato, tässä pitäisi tehdä jonkun täällä. Uskomatonta settiä. Se näyttää siltä, että sillä on ollut rankka elämä. Tiedät sä jotain asiasta? Mun ei tiedä. Mä en tiedä. Eikä se löysy. Täytyis saada se mutu auki. Siis pyöreikö, mutta ei löysty. Pääsit hakee tuolta se isojen poikien jakoa. No käyppä se. Just käytettiin. Sala uusia paikkoja ja... On merkattu mies. No kokeillaanko? Mulla on isompi kuin sulla. No mulla onkin musta. Ei se ollut tiukassa. Ei. No, onpahan meillä uudet pakoputket. So this is the exhaust that we are going to run. This is the silent exhaust or the loud? This is the open one. The loud. Yes. And where's the silent? On the car. We ran the silent today. Jaha, etsitään sitten työkaluja. Mulla nyt jää nää mitä löytyy. Haluut, mä painan tuota jallua. Okei. Okay. Mitä? 300 vauhtia pitää hidastaa 90. No nyt on jallu pohjassa. Ei tirahtanut paska. Ei haise vielä. Aika hyvin se on vääntynyt. No nyt se on kato kääntynyt, kun se on kääntynyt näin ja näin mennyt se upright, niin se on painanut tuohon. Sitä ei kannata siinä mielessä roskiin heittää tuo ja tuo on vielä uudelleen käytettävissä.
Eikä se siivottiin pois? I think we need to widen this a little bit. Mitä se kello on tällä hetkellä? Jotain 1:30. Väleipä ei tässä kerkeä nukkumaan. Pitäisikö sun muuten laittaa se kamera? Huomenta, Sapi. Huomenta. No, toinen päivä käyntiin ja... Meillähän on melko ehjän näköinen auto. Kyllä. Taikatemppuja on tehty. Eilinen iltapäivä loppu siitä ja vähän iltaa ja vähän yöaamun tunteja. Kyllä me ollaan tänään valmiita ajelemaan. Hyvä. Aika paljon saatiin korjailla ja käydä läpi ja katsoa, ettei ole mitään muita vaurioita siellä. No niin. Eiköhän me päästä siitä alkuun. Morning, Mikko. Morning. Have you slept at all? Yes. What about the car? It's still sleeping. What was the The question more like is it complete? Are we ready to drive it again today, or was the damage too major? No, quite small damage. Lot of things to check. Still need to align the wheels, which is not, it's like 20 minutes. Okay. Well, we should be good for today then. The worst or the difficult thing is always the curing time for the glues, because you can do only one thing really. Oh yeah. Need to wait for 4 hours. And then, should be good. Cool. Not good as new, but good for racing. Yes. Huomenta, Henkka. Florian, can I take a short interview? Okay. How do you feel like being back with the team? Oh, very nice. Just as I left them yesterday in Sydney. It's been only, what, Only- almost, 13 months. yeah, over a year apart. Yeah. That's my coffee. Your carbon coffee. Yeah, I'm not Can going. see it, can see. Yeah, I'm not going to drink that. But as I said, it felt only like yesterday. So it was really good to have them, to see them here. And we are back at the same where we left. Kind of doing again the A front splitter winch. and yeah, gluing and recovering. Yes. But I think we made some great progress. Like last night, we worked till 2 in the morning or so, and Yeah. I believe that Sami can run, and Oh yes. He will run today. so we will see if he can crack the record. But hey, it's good to have you back. Yeah, thank you. We've been missing you. Yeah, me too.
tuolta kun mä tulin tälle pääsuoralle, sen nopein ekalla kerralla. Yes. Mites täällä ollaan takas mukana kisassa. Miten meillä Sami, tää lähti oikein tää homma tulille? Homma lähti tulille sillä, että viime yönä tehtiin hommia ja saatiin auto tehtyä valmiiksi. Eli saatiin parsittua kasaan koko paketti ja aamusta sitten tehtiin muutamia pikkujuttuja vielä tuossa viimeistelyyn, kun piti liimata yön aikana, niin päästiin aamulla jatkaa niistä. Eka treeni ajettu läpi. Auto tuntuu aivan paskalta, ihan hirveä ajettava. Mutta syykin löytyi ja itse asiassa useampikin syy. Meidän kolmas elementti oli pois käytöstä eestä ja takaa, niin se auto ei toiminut yhtään niin kuin loogisesti, miten sillä on tottunut ajamaan, vaan se meni ihan normaali jousituksia iskareiden mukaan siellä ja ne oli kovana sitten. Niin. Ja se aiheutti sen, että vetopito ei ollut yhtään ja jarrutuspito ei ollut, että sen takia siellä semmoinen pieni spinni tulikin ja sitten se oli vähän kieli keskellä suuta ja toisekseen, niin vaikka syyllistä ei löydetty, mutta takapyörissä oli sitten ilmat eikä typet siellä, niin siellä oli reilu 3 baaria painetta, niin sekään ei edesauta yhtään renkaan pitoa tuolla, että aivan liian pallopumi. No niin, no, mutta hyvä, että syyt löytyi. Nyt tehdään muutokset ja valmistaudutaan seuraavaan vetoon. Onko meillä seuraavana suoraan ennätysyritys? Se on seuraavana suoraan ennätysyritys, että siinä varmaan nyt pitää tehdä jonkunnäköistä poikkeavaa, että ensin vähän ajaa ja tunnustella, että auto toimii niin kuin pitää ja sitten tehdä se veto siinä, että normaalisti sitä lähettäisiin pilttuista vaan ja lappulattiaa ja suoritus ja nyt varmaan joudutaan vähän katsoa, että mitä tuossa tehdään. Pieni plääni, vielä nostetaan vähän keulaa ylöspäin, että etusiipi tuntuu ottavan vähän kiinni maahan liikaa, niin ei saada siipeä rikki taas. Enää ei ole varaa siipeä. Kaikki on käytetty. Okei, kiitoksia. Kiitos.
autosta, jäi tänne tien varteen, keula revähti maahan. Joku meni. Jaaha, Pat ja Matt tuo meille kohta auton takas uudestaan. Joo. Mitäs tällä kertaa? No Sami aina ryntäyttää niin, että jotain hajoaa. No niin. Ajeliks vähän rauhallisempi. No, jäädään katsomaan. Und dann hat man noch ausgerollt und ja, Hei. Hei. Siis Kaikki iskarit. tää mekaanikko on mieltä viikonloppu. Tänään on saanut tehdä koko rahalla töitä ja mikäs se siinä lavalla taas onkaan? Trailer Queen. No mitäs Sami siihen tällä kertaa kävi? Sieltä meni unipooli poikki iskarin päädystä, niin se vähän rävähti maahan toi keula. Se on ollut sitten semmonen matala auto. Se oli niin matala, että tää oli hankala ohjaa, kun se meni pohjalevyyn vasten eteenpäin. Eihän ihan pahalta näytä. Ja sitten. Tämä on mun henkilökohtainen mielipide. Mun mielestä tämä kuljettaja kokous kello 4 iltapäivällä on paljon kivempi kuin aamu 8. Ajellaan ensin, sovitaan sitten säännöt. Gleich vorne an der Ampel und dann müsstet ihr ja theoretisch entgegen der Fahrtrichtung in der Pitlane fahren. I built a temple out of fuel and flame. I prayed behind the wheel. The engine answered every dream of speed. Cost a piece of soul. Don't call me a hero, I'm not. Don't call me perfect, I'm not. The machine is strong, but the man
2 ehjää kierrosta. Joo. No miltä se tuntui nyt ajaa? Ei kuulu. Niin että miltä se tuntuu ajaa? Oliko se paras koko viikonloppuna? Oli ehdottomasti. Oli auto niin semmonen kuin pitääkin. Että Nyt toimii. nyt joo. Nyt oli pito. Eli olisi vaan ollut enemmän ajo. Ja olisi pystynyt pyöräyttämään vähän vauhdikkaammin menee siinä. Mutta Tää oli nyt tämmönen viikonloppu. no oli. Ei se aina ei voi onnistua täydellisesti, mutta voitto on ihan kiva aina. Juuri näin, ei muuta kuin eteenpäin. Tälleen meidän kesken, niin mitenkä ynnäisit viikonlopun? No olihan se aikamoinen taistelu. Oli, mutta oliko siitäkin selvittiin? Joo, mehän jouduttiin vähän jahtaamaan setupia. Kaiken näköisiä kokeiluja. No autoa muutettiin aika niin kuin verrattain paljon kyllä Lausitsin jälkeen, kun se aeropomppiminen oli niin paha, niin haluttiin, ettei varmaan ainakaan sitä tullut. No nyt se löytyi oikeastaan tohon aika-ajoon löydettiin, mutta siinä tuli sitten tosiaan pushrodit poikki, niin ei saatu mitään vertailua sieltä. Sami totesi ajon jälkeen vaan, että olisi voinut ajaa kovempaa. Heti tokan mutkassa totesi, että ei perhana. Olisi riittänyt pitoa vaikka minimi. No, tää on tällaista. Niin, onneksi vehkeet on ehjät. Juuri näin. Tästä on hyvä lähteä seuraavaan viikonloppuun, joka on 2 viikon päästä Nürburgringin. Another name, the Green Hell. Now normally, that means the terrifying Nordschleife. Over 20 kilometers of corners, hills and chaos. But this time, we're taking on the Grand Prix circuit. And the challenge is still enormous. Because this is time attack. 1 car, 1 driver, 1 perfect lap. Arriving from Finland, R8 1.1, professional amateurs. 1 car, 1 driver and 1 question. Can one team win them both? We're about to find out. Onneksi olkoon. Kilpailun voitto täällä Assenissa erittäin haastavasta viikonlopusta huolimatta. Ja lopussa ilmeisesti alkoi ajaminenkin tuntumaan jo siltä, miltä se pitäisi. Niin miten itse summaisit tämän päivän? Tämän päivän? Joo, puhutaan tämän päivän. No, tässä päivässähän oli niin haasteita, niin kuin tässä on kerrottu jo aikaisemminkin. Niin oli toi etupää romahtaminen alas siinä ja vähän pohjalevyn päälle. Ja sitten niin ei löydetty oikeastaan auton balanssia. Ja nyt se auton balanssi oli kohdalla tähän viimeiseen vetoon. Että tuosta kun lähti ajaa ja työntää, niin tietysti ensiksi oli nurmikkoa ja hiekkaa renkaassa tuolla lämmittelykierroksella putsaa ja pääsi vetämään sitä nopeata kierrosta, niin sitä tunsi, että se auto oikeasti nyt kivitie kunnolla. Ja kyllä renkaat piti saada puhtaaksi, ettei vielä päässyt oikein kokeilemaan siinä lämpärin kierroksella, että minkälainen se oikeasti se pito ja downforce nyt tää autossa. Ja sitten kun lähti nopealle kierrokselle, niin pääsi tuohon periaatteessa tuon ensimmäisen ympyräajaan ja rupesi tuntea, että hei, täällä on oikeasti pito tässä autossa. Pystyi nostamaan nopeutta ihan selkeästi ja jättää jarrutusta myöhemmäksi. Ja se pysähtyminen oli heti havaittavissa sillä autolla ja kaarinopeuden noususta. Olisi voinut reilusti pistää niin lisää kaarinopeutta, mutta vaatii vähän luottoa. Useamman kierroksen aina yleensä tommosien jälkeen, niin se ei ole heti eka veto. Kyllä. Joo, jos nyt on niinku viikonlopun aikana yhteen. Summarum, niin voitto tuli ja uusi ennätys time attackiin. Kyllä. Ja kuten oli sanomassa, että jos yhteensä 2 ehjää kierrosta viikonlopun aikana saa, niin se on ihan hyvä suoritus niille kierroksille. On, kyllä. Joo, monta täydellistä kierrosta ei ole ollut. Se yksi riittää. Juuri näin. Time attack super lap. Yes, kiitoksia. Kiitos. Wieder, wenn es heißt Saisonfinale am Nürburgring. Onneksi olkoon. Ja, das Finale der German Time Attack Masters ausfallen in einigen Klassen ist noch spannend. Ich glaube, Ei kun voitettiin.